Erittäin hyvää huomenta kaikille. Se on kahtokee tämmönen keissi tässä, mutta... Vettä sattaa. Ensin tuli koko kevät lunta ja takatalavia. Nyt se sitten... Ei se kyllä luvannut tämmöstä sadetta, että viiltä herätti, niin satoi aivan kaatamalla vettä. Niin siirsi herätystä jo eteenpäinkin tuohon. Vaille kuusi sitten heräsi ja lakkas tuo sade ja kello nyt jotta 6:30 maitin. Vielä tuo jaksaa sadeella. Puol pilvistä se näytti, mutta nyt 6:07 aikaa vielä näyttää, että vettä sattaa. Kyllähän tuolla sinistä ja ruppee välissä näkymät. Jospa se siitä, jospa se siitä. Onneksi otin katokseen eilen venneen. Laittelin tuossa akut ja kaikki kondikseen. Pian se lähtemään kuivalla venneen. Ai että, nyt ollaan lähellä. Ei muuta kuin sormet ristit ja moottorirokkaja. Let's go. No niin, hyvää huomenta itse kullekin. Tiellä sitä nyt olla. Sade on mennyt ohi. Kyllä on herkässä taas sade. Vielä laskettelin tuossa vettä, kun ajelin tähän pelipaikalle. Ja aamulla heräsi. Viiltä aivan kaatamalla satoa vettä ja siirsi herätystä eteenpäin ja... Ei hyvää ei. Vielä sateli pitkään, tuossa oli vehkeet valaaminen, niin piti ihan uotella tuvassa ja hörppi kahvia ennen kuin pääs lähtemään. Aika hyvin näyttäisi olevan jäät lähtenyt, että tuossa jokunen lautta. Pitää olla varovainen noihin lauttojen kanssa, nythän niitä on, kun on tuommoista mustaa höttöjäätä. Ja sit kun se kaikki ei vielä ihan höttöä ookka, niin pitää vähän yrittää kahella. Mut joo, ei kai siinä. Täällä sitä ollaan pitkän talven jälkeen. Ja semmosia havaintoja tuossa eilen illalla tein, että itse asiassa nyt ollaan aikaisemmassa kuin viime keväänä. Ainakin meikäläisen osalta, että. Vaikka on tullut valiteltu, että hirmu pitkä kevät, mutta aiemmin tässä nyt ollaan vesillä kuin viime vuonna. Se on ollut toukokuuta, kun viime vuonna aloittelin kauppa. Eipä näy muita vielä. Ei mitään. Käyn vähän tuossa pikkuhiljaa virittelemään vehkeitä ja yritetään muistella, että mitenhän se homma jujuu taas oikein meni. Tuossa jotta uusia värejä ja muuta, niin kahdellaan vähän. Vessa on nyt ihan hirmu korkealla. Eikö ole ollut... Aika vuosi on ollut tämmöstä näin korkealla vesiä. Tuo kaikkea maailman paskoa tuolta rannasta. Tuossakin hirmunen karahkakello. Varmaan tänä keväänä saa siivolle tosiaan noita plaanareita jonkun verran. Mutta nyt on uoteltu jo ihan tarpeeksi, niin eiköhän käydä virittelemään vehkeitä. Ei muuta kuin... Kahautaan, mitä se päivä tuopi tullessa. Ai ai, on mahtava fiilis, on mahtava fiilis. Kyllä on pitkä talvi on takana, huhhuh. Tervetuloa uuden videon pariin, ei mitään. Käy vaan virittelee vehkeitä. Ja tämä hetki. Ikuistetaan se. Ensimmäinen lähtee siitä. Sinne lähti ensimmäinen. Pertsa vaakku. Normi sinisessä. Ottavassa värissä. Täytyy laittaa alkuun tuonne tuommoisia tuttuja värityksiä ja sitten Edwardin sikaarit ja perus AIK:t ja JR. Niin. Kaikki varmat sinne nyt ainakin alkuun ja sit käyn vähän ihmettä. Saa vähän jotta jo vettoa ja sit käyn vähän ihmettelemään. Miepäs voi itse asiassa heti tästä näyttää, että tässä on nyt tullut JR:ltä uusia vaappuja ja aika mielenkiintoisia, hirmu hyvän näköisiä värityksiä. Tuossa on lisse. Kahtokin, siellä on sitä sinistä. Nää ne on just ollut mitkä rokkaa tämmöset. Vähän iskupisteellä päästä kanssa. No niin, eiköhän
eiköhän tuo ala olemaan. Sehän menikin kaavus. No ei sinne mitään. Niin semmoista, niin näistähän sinne valikoituu settiä kanssa. Siitä lähtee nyt uutta JR suoralla lapulla. Ja nää on tosiaan sillä viisi, että nää uipi on siinä, vauhti on nyt 4. Vähän reilu 4 on vauhti, niin nää ui hirmu hyvin jo tässä vauhdissa. Elikkä pystytään vetämään nyt satulalevyynkaan pystytään vetämään sekavettoa, vähän nähdään mikä toimii, niin. Ja vauhit tänään varmaan semmoista, en lähde kyllä kiskomaan mitään 5-6, että enköhän me vedät kummosta reilu 4-4 vähän iisimmin nyt talven jälkeen. Tosiaan satulaa ja suoraa, molempia siellä piileillä. Kyllä me nää painotukset laitetaan niin pintaan kuin mahdollista vaan suohamme. Niin ihan 4 rammasta lähti. Vauhti on 4 ja suora lappu, niin hyvin uija tuossa vauhissa. Ja voidaan tosiaan vettää sinne 6 kilometriin asti. No problemo, ei muuta kuin vetoi. Sitä lähtöä itse asiassa uudet ghostitkin molemmille puolille. Tilasin vielä yhdet, niin voi pitää alakukaavasta ja loppukaavasta, kun on kylmä vesi, niin voi vettää vaikka tarpeen tulee 5.5. 5.5 saa pintaan kaikki vehkeet tulemaan. Se on hyvä homma. Lokkeja on jo hirveesti. Tuoltahan tuo tuulee nyt kaupungista päin ja siellä itse asiassa tuota jäätä on jonkun verran enemmän jäljellä, elikkä vois kuvitella, että se työntää nyt sitä lauttaa tänne. Haukiveen suuntaan. Elikkä meillä on varmaan iltapäivällä väistelytilanteita. Voisin kuvitella näin, mutta ei mitään, ja siitä homma jatkuu, ja sitten meille lähtee. Tuostahan se lähtee. Ruskahan se sinne lähtee. Noin. Mitä olette mieltä, onko näitä, eikä nää lukot mä mistään, vaan männäkö nää mistään. Mietin vaan. Tarviiko näitä lukkoja vaihella joskus? Siinä kans uutta JR. Vähän samaan tyylistä mihin viime syksynä otti. Tosiaan viime syksynä vedin paljon enemmän kyllä tuolla. Pihlajaven puolella, ja siellä toimii ainakin tosi hienosti nuo värit. Sitten siinä on satulana uutta JR. Hieno on haku, ei muuta kuin sinne. Ja hienoja on värejä, täytyy sanoa. Kokeillaan nyt vähän uusia tosiaan. Nyt kokeillaan someen voimaa. Finnish Fishermanille olisi vihdoin aika saada uusi vene. Tässä kampanjassa kaikki voittaa, joten kuuntele nyt. Eli miten kalastusvideoita YouTubeen nimimerkillä Finnish Fisherman ja somea, ja suuri osa videoista on vetoa uisteluun. Ja viime syksyn aikana videoita kahtoi pelkästään YouTubeissa yli 40 000 yksittäistä katsojaa. Ja luvassa on myös arvonta, joten jatka seuraamista, tää on ihan teille kaikille. Ja nyt on jo monta vuotta menty pikkuveneellä, ja aktiivisuus on kasvanut, ja porukka joka kevät kysyy, joko tulee uutta venettä, joko tulee isompaa. Ja
Eikö ne ole hulluna pittula kylillä, kun se vettää tuolla pikkupurkilla 12 vappaa. Kyllähän tuota keliä joutuu kyttäämään ja kelien mukaan aika paljon menemään, että uskaltaako ihan mihin tahansa puhalluksen mennä. Ja kyllähän se ruppaa jo turvallisuuskysymyskin olemaan kylmempää aikaa. Ja kun ei sattumoisi oo kaivaa taskun pohjalta ylimääräistä, mutta minulla saattaa olla jopa vielä arvokkaampaa, eli näkyvyys. Nyt kaikki työ, ketkä olette seurannut näitä kalastushommeja ja minun YouTube-videoita, auttakaa Fishermania saamaan uusi kalastusvene, vetouistelu-vene, löytämään minulle oikea yhteistyökumppani, joka arvostaa näkyvyyttä ja videon lisäarvoa tänä päivänä. Ja herätellään ne venemyyjä liikkeet nyt tuolla kommenttikentissä. Eli kommento tuonne alas mahdollinen venesuositus ja tägää joku veneen liike tai veneen valmistaja ja osallistut 2 vetouistelukelaa arvontaan. Eli suosittelijana voit voittaa Kela-paketin ja uusvene mahdollistaa ihan hirveästi. Saadaan paljon parempaa kontenttia ja kiinnostavampaa sisältöä mahdollisesti eri vesistöiltä. Ja mitä sitten yhteistyökumppani saa tästä? On ilmaisia laadukkaita videoita YouTubeen ja someen. Mahdollisuus tuoda veneen ominaisuudet ilmi mitä parhaimmalla tavalla kuin videolla. Käyttää tätä materiaalia omassa markkinossa, esim. Käyttövideoita, opastusvideoita. YMS. Eli saat käyttöön paketin, josta mainostoimistot pelottaa 1000 euroja. Ja niin kuin minä sanoin, kaikki voittaa jollain tavalla ja nyt täytyy toimia. Myö ei odoteta kuukausisotalla, nimittäin vesille täytyy ihan kohta päästä. Joten kelaat arvotaan ja paras yhteistyötarjous päätetään toukokuun 15. päivä. Ei muuta kuin kommentoimaan tuonne alas ja ottamaan yhteyttä. Tehdään meidät kaikki onnellisiksi. Se on moi! Nonniin! Siellä on vehkeet vedossa. On hieno. Lokit huutaa ja tyyni mukava keli. Ai et. Etelän puoleinen tuuli, ei oo hirmu kylmäkkää ja pitäis lämmetä tosiaan päivän mittaan ihan mukavasti. Kyllä täytyy sanoa, että passa. Voi vitsi, että on veskorkea. Oh. Joo, siellä on tosiaan 5 puolella kaikki suht pinnassa. Ja siinä on yksi tönkössä tuossa ja yhden takilaatin mukaan, en tiedä virittelisikö tuo yhden sitten vielä takilaan, mutta kahdellaan nyt, miten tässä. Aika vähän jäälauttoja, että ei oikeastaan yhden yhtä tullut vastaan, jotta risuja ja kapuloita on näkynyt. Ja veilämmöt 1.7-2, että aika kylmä. Hyvä on keli tosiaan. Toivottavasti ei satele ainakaan enää. Nuokin meni onneksi just pyyhkäs tuosta ohite. Ja on hieno, on hieno. Puolipilvinen päivä pitäisi olla tulossa. Kahdellaan. Ei tosiaan, ei nää muut. Ei nää muut. Saa kyllä vettä ihan raossa. Ei tarvi muuta kuin väistellä näitä jäälauttoja tai muuta. Paskoja, jos sattuu olemaan. On hieno talavin jälke. On pitkä talavi takana. Täällä sitä mennään. Ei muuta kuin tuota kahvia koneeseen. Ja hirveesti on taas kaiken maailman vehettä. Ja osoppia, että mitä sinne laittaa. Meni hirmu pitkään, niin kun sain nuo vehteet. Ihmettelin mitään. Mutta siellä on tosiaan, Siellä on sekavetto, siellä on siis satulaa ja suoraa lappu, että kahdataan kumpaa se ottaa. Kahdain tuossa vuoden takaista YouTube-videoa, niin suora lappu se oli ottanut tämmöisessä hittaamassa uitossa, että olin päivän vetänyt vitosta ja ylikin ja sit olin puottana sinne reiluun neloseen, niin sit olin käynyt ottamaan. Miepäs en nyt taijakaan vettä hirmu kovaa vauhtia, että miemään tämmöstä reilua nelosta tän päivän ja kahotaan kumman mallisen vaappu se ruppee ottamaan ja tehdään ehkä muutoksia sitten sitä mukaan. Kone lähti ensimmäisellä vai toisella käyntiin, että eihän siinä. Tohatsu on kyllä hyvin pelannut, että tuossa. Että duoda, jaaha. Kuppi on tyhjä, ei muuta kukaan vetää siihen täytettä ja käy vaan uottelemaan. Ja eiköhän me tuo viimeinenkin vapaa pitää se vettoa saa tuosta. Niin. Taijan pistää tuommoisen Edwardin tuosta vakiovärityksessänsä.
Jaha, onko uloimassa kakkaa planarissa? No niin, ei mitään, hei, jatkellaan ja ihmetellään ja kuvaillaan pitkin päivä. Tiedättekö kulkee mitään? Se on ensimmäinen kalakiin. On todella pien, äsken potkas ainakin liekkö en näki. En tiedä. Liekkö on enää kiinni. Nyt tulee kyllä niin iisisti. Tönkköläinenhän se on tuossa eessä nyt. Toiseksi uloimpaa, eli aivan siis pintakalvosta. Mielu oli siellä roskaa. Se on ollut vähän aikaa vielä roikku tuossa. Mie arvelin, siinä on roskaa, niin mien sitä noteeraan. Ei taida enää olla mitään. Joo, ei oo enää mitään. Joo, kyllä siellä oli kalaa se potkus, ihan selvästi. Pien oli. Mutta... Elikkä ensimmäinen tapahtuma, olisiko kello 9 aikaa aamulla ja... Joo, UTJR. Suoralappuseen ja uuteen väritykseen myös. Hyvin samantyylinen väritys, mitä nyt on ollut tuossa viime syksynkin käytössä, mutta hieman erilainen foliointi, kuviointi. Hyvin rock'n'rollaa ja paino ei tajunnut olla kuin se 88 rammaa vai 6 vai 4 vai mitään. Joo, kuitenkin niin. Eipäs mitään. Ei muuta kuin takaisin uima. No niin, miehän kuvasi HD:llä äsken. Kuvataan 4K:lla GoProti. Muutkin vehkeet 4K:t. Tosiaankin kalustossa on nyt iPhoneilla kuvaa 15 Pro Max, vaan mikä se on. Niin. Saa nähdä mimmosta settiä ääntä lähtöä, mutta kyllä nyt parempaa kuin tuosta vanhasta logiikamäärästä, mikä on ollut tuo kanoni. Mut joo, 4K:lla niin on yhtenä sitä matskua. Niin, sitä oli sanomassa, aurinko saisi paistella, no nyt se sieltä vähän taitaakin tulla. Aurinko saisi paistella vähän enemmän. Se on aina keväällä mukava, kun se lämmittää tuota. No nyt on hieman lämmintynyt. No ei oo kuin 0,2 aamusta, niin reilämmät noussut se. Se on hyvä, kun se lämmittää tuota kalvoa, niin se monesti tulloo kalaa siihen kalvoon sitten lämmittelemään ja puljoomaan. Sais minun puolesta paistella vähän enemmän, niin se lämpiäisi tuo pinta. Ei tosiaan toistaiseksi tapahtumia. Yksi siellä oli minun mielestä kiinni. Kiinni kun korjasi ja pääsi irti sitten ja mukavasti vaihtelua keliin nyt on taas. Tuossa on tosiaan Edfordilta semmonen vaappu, mikä on ollut Haapavedellä ihan ykkönen. Meillä on nyt noita suoralappusia, niin me pistän tän vielä. Uskoisin, että kestää hyvin tässä vauhdissa. Tää nimittäin meinaa, tää hakkee niin erilaista hakua koko ajan. Se ei ole monotoninen haku niin kuin samanlainen, vaan se koko ajan hakee eri lailla. Ja se on niin, niin arvaamaton, niin siksi se on hirmu hyvä. Ja sinertävä väri, tumma selkä. Erittäin toiminut. Tähän kävi viime keväänä iso lohi, vai oliko toissa keväänä. Kyllä kaivelee vieläkin. Kyllä on ollut semmonen lähtö ihan pinnasta ja vähän aikaa pysyy kiinni ja sit irtosi. Voi video. Vielä mie sen tällä takaisin otan. Lähestulkoon tyyntä. Kokkelin tuolta rantoja myöten äsken vähän noista syksyn paikoista ja nyt itse asiassa niin nyt me vedetään
Mennään keskeltä selkeä, meillä on tuossa pari täppää. Täppää semmosen penkan kuppasta, mistä on hyvin antanut. Seuraavaksi vaiheella on vähän noita värityksiäkin ehkä tuonne. Ja näänikkästi. Mut kyllä tää on tää niin hienoa, ei haittu vaikka mitä tuliska. Kyllä tuntuu hyvälle olla tänne järvelle. Ihan raossa saa olla, kyllä ei muuta kuin tohatsu vähän puuttaa tuossa. Ai et, kyllä passaa istuskella. Joo, mikä mahtavinta, niin kirkastui ja lähes tulkoon sininen taivas. Pintamas lämpiää tuossa mukavasti. Ainut, että rupes keliä työntämään ihan jonkun verran. Suht rajusti puhaltellaan. Saisin tuo vähän tyyntä tuosta. Mutta. Hiljasta vielä toistaiseksi kello 11 maata. Tuuli on etelän puolelle, niin on kuitenkin suht lämmin tuuli, että ei paha, silloin jäätä. Täällä on täällä selän täällä päässä, mihin tuulee, niin kuin näette, niin on huomattavasti enemmän roskaa, tännehän se painaa sen nyt. Yllättävän vähän ei oo tarvinnut planareita oikeastaan mitään. Siipaa, että ei oo sattunut vielä ainakaan, ei oo haitannut. Jaa, se noin planari laukas. Tai huomasin just kun oli lauennut, mikä lie laukas. Enpä sattuna seuraamaan. Varmahan se joku roska on ollut. Ei tuo ainakaan rääkkäpäris. En tii. Se jää mysteeriksi se. Kello. Kyllä on aika kovaa keli. Kovaa keli tosiaan. Hirmuinen puhurituuli. Vaahtopietä ja kalakaveri heiluu ihan pitkänsä. Ei pitänyt olla ihan näin kovaa. Pitää nyt mennä tuonne varmaan tuulen puolelle. Niin saa vähän rauhassa vaihtaa. Joo, ei oo, tää ei oo enää semmonen nautintokeli. Niin. Kyllähän tää taas ruppee mielenkiintoiseksi menemään. Kyllä on semmonen puhallus, että muuttu tuosta ihanasta kauden aloituksesta, niin enää niin ihanaa, mutta järvenä tuota ollaan, mutta tulee heti täältä nää päinvastaiset puolet esille. Onneksi aamulla tuossa sain muutaman tonne vettä, oli aika mukava. Et yrittänyt tulla tänne tuulen puoleen, ettei niin pahasti kävis, mutta muuta. Tarpeeksi suojaa, ei täällä kyllä pitkään kehto enää olla, jossa tämmönen aurinko paistelua. Tosiaan viime vuonna se on
Se on tuota niin toukokuuta, kun kävin ekan reissun tekemässä. Ja oliko 76 senttinen järvilohi, mikä oli tullut silloin. Kyllä ne on nämä ensimmäiset reissut. Ne on aika hiljaisia yleensä, kun se ruppee tuosta yli 4 menemään, niin sit se yleensä on vähän aktiivisempi ollut. Tää on kuvessa alle 2 asteista, niin se on kyllä todella kylmää vielä. En mie oo ainakaan sanonut näillä veillä vähän pahemmin ikinä mitään onnistumisia, vaikka joutuu puhua, että heti jäähellähän jälkeen on paras mietin. Ja kyllä melkein syksy on aina ollut paras aika ihelä. Hyvin tietysti, no joo, no eipä kerke kömpöllä kyllä niin pitkään. Nytkin on kuukausi aikaa vettä tässä. Niin. Joo. Aurinko lämmittää mukavasti. Tuli yksi toinen vene oli. Ollut vetämässä vähän samaan toinen vene kuin tääkin. Nyt on luomassa jotain varmaan sontoa tuolla plaanamassa. Joo, eikä siinä. Ihmetellään ja jatketaan. Kyllä muuten jäät häviää nopeasti, ei tarvi tälleen nyt koko vaatimun. Niin. Pari päivä, niin varmaan jäitä enää missä. Joo. No, kahdella, jatketaan. Joo, tuommosia karahkoja kun on, niin kyllä. Ei jumalista. Elä, osu. Just meni siitä välistä. Mut joo, tuossakin on aika monen karahkoja. Kyllä niitä on, vitsi. Joopa joo, kello 1:30 aikaa. Ja ilman, kos tuo on muuttunut tuo ennuste, niin näyttää, että tää on 6 metriä tää tuulilinssi tänne. Kyllähän tuo puhaltana ja on pyörittänä tuulen suuntaan muuttunut pitkin päivä. Ei tapahtumia. Että. Eiköhän tässä kohta ruveta laskettelemaan tuonne kotia kohti. Se on jo niin aikaisin aamusta asti. Että. On niin näyttää olevan passiivista. Passiivista, eiköhän tuota sen ihmeempiä odotuksia ollutkaan. Vesi on niin kylmää tosiaan ja pääsi, että pääsi. Niin. Eiköhän tuo ruppe riittämään. Onhan nyt korkkaava kausi. Muuten laittuu vestusta vähän. Vähän lämpiä ja kahtoo jos ensi viikolla mikä on. Se on vappuhan se on nimittäin. Ja milloin sitä vesille kerkeä, milloin kerkeä. Vähän se muuttuu. Että et. Tosiaan me perustin yrityksen tuossa vuodenvaihteessa semmonen kuin Level Media Oy. Vietin verkkosivuja, videotuotantoa, digimarkkinointia, graafista suunnittelua, somea. Mitä ikinä tuota, niin mikäli tarvit verkkosivuutta tai yrityksessä tarvii tai yhtiö, kalastusseura tai tiedät, kenellä on tarvetta, niin vinkatkee ihmeessä. Ihmeessä löytyy verkkosivut kuin level.fi. Käykää sieltä kurkkimassa lisse. Onko aurinko ottanut jo nuomaan, kun vähän paistellut tässä? En tiedä. Niin, semmonen pikku mainos tähän väliin. Ja käänne tähän veneen ympäri ja ruvetaan myötäseen noita vehkeitä kellailemaan ylös. Topian vielä muihin on. Joo, näin se kaos vaan aukesi. Kyllä se vaan maistuu. Siellä joku tuolla matalassa toinenkin vettä. On kyllä vähän ikävän kovaa keli tuli. Ei oikein antanut enää vettä noissa
hottipaikassa. Piti nyt vähän mennä tän kelin mukaan, mutta se on joskus semmoista. Joo, aika vähän tuli tuossa kuvattua loppujaan, kun tuli tuo keli muuttui niin huonoksi tuossa, niin kehänä kuvata ihan hirmuinen tuuli oli. Ei tullut oikein kalastuksesta mitään. Aamu oli hyvää, mutta sen jälkeen hirmuinen keli. Nythän tuota joku porukka vasta tuli nyt. Keväällähän tuo hyvää, kun tuota valo saa hirmu myöhäiselle ja monesti keväällä niin illat on hyviä lohenpyynnissä. Pitää kahtoa viikonlakki, niin hyvä käy vaikka iltapistoja tekemässä, pystyy vetämään ihan myöhäiselle 9 asti. Hyviä kaloja on antanut monesti kevät iltaisin. Tuossa joku ajaa joo nyt. Nyt tuli vasta vetämään. Niihin tuon kelisuhteen on muutenkin. Monestihan se tyyntyykin illaksi, niin mukava vettä. Tää on tää Haapaselle, eikä ollut hyvä tälle. Hyvä ollut keväällä, että melkein sanoisinko syksyllä parempi ollut tuo pihlaja vain puoli, mutta kyllä meikohan sieltäkin jäät lähtö, niin kyllä se pitää lähteä käymään tuolla pihlajaveen puolellakin. Sopi ainakin niitä eväättömiä sieltä. Joo, ei mitään. Nyt kohti rantaa ja miettii seuraavaan reissu. Kiitos, kun kahtelit video. Ei muuta kuin palataan seuraavan parissa. Paa ihmeessä kanava tilaukseen ja jätä peukku videolla, mikäli tykkäsit. Eiköhän noita kalavideoita nyt tässä kevään aikana ihan hyvin saada tehty. Niin palataan seuraavan pätkän parissa. Se on moi!